Aspo Nokiojanen, kolmas kvartaali, pikkusen analyytikko-odotuksia pehmeämpi. Kuinka tyytyväinen sä olit tähän suoritukseen? No kyllä mä pidän tätä niin kuin hyvänä suorituksena ja selkeänä eteenpäinmenona ensimmäiseen vuosipuoliskoon. Ja sitten toisen kvartaalin yhteydessä sanottiin, että kolmas kvartaali tulee olemaan selkeästi parempi kiihtyen neljänteen kvartaaliin ihan oikeaan suuntaan. Ja sitten erityisesti mä oon tyytyväinen siihen, että varustamo, josta poikkeuksellisesti viimeksi joudun olemaan sillä lailla, että en ollut tyytyväinen, niin nyt tyytyväisyyttä tuo nimenomaan ne suurien investointien ja yrityskauppojen eteenpäin meneminen. Myös tulosmielessä, joka näkyy erityisesti kassavirtamielessä, niin nämä on suuria asioita Aspolle, että me noustaan aivan uuteen koko luokkaan näissä. Teidän toinen syömähammas Telko, sillä on ollut useampi odotuksia vaisumpi kvartaali ja teille tuli keväällä toimitusjohtajan hyvin nopea irtisanominen. Onko nämä Telkon haasteet, onko nämä sun mielestä enemmän syklisiä vai onko nämä yhtiön sisäisiä ongelmia, minkä kanssa tässä painitaan? Tällä hetkellä yhtiön omaa kehitystoimintaa. Eli meillä on ollut erittäin hyvä VT-toimitusjohtaja CFO Tomi Tanninen on tässä kaksi kvartaalia käytännössä niin tehnyt niitä toimenpiteitä Telkoon, joita tuleekin tehdä. Eli vapauttaa käyttöpääomaa, tehostaa käyttöpääoman kiertoa, varastoja, tehostaa ostotoimintaa, joka tarkoittaa, että me on myyty varastojamme alas laskeviin hintoihin, vahvistuviin valuuttoihin, joka on sitten näkynyt alentuneina myyntikatteina. Mutta tämä on täytynyt tehdä, jotta nyt sitten, kun meillä alkoi Mikko Pasanen, mä oon hyvin ylpeä ja iloinen siitä, että hän liittyi Aspon tiimiin, Telkon toimitusjohtajaksi, entinen Onnisen toimitusjohtaja, erittäin vahva Venäjä-kokemus, puhuu sujuvaa Venäjää, asunut siellä. Mä tiedän, mitä se merkitsee, kun on asunut Venäjälle ja arvioista markkinaa, niin on hyvät lähtökohdat nyt sitten Mikko Pasasen lähteä tästä ponnistamaan. Tässä on hänelle jo pari kuukautta tätä vuotta aikaa parantaa ja sitten koko ensi vuosi 2020, joka on tosi tärkeä. Telkohan on rehellisyyden nimessä jäänyt niistä tavoitteista, joita me omistajana ollaan Telkolle laitettu, niin nyt on sitten aika taas sitten uusi toimitusjohtaja. Niin jos mietitään vielä yleensä kun uusi toimitusjohtaja aloittaa, niin me ei ole harvinaista, että nähdään tämmöinen pöydän puhdistaminen. Pitääkö meidän Telkossa odottaa jotain tällaista? Ja mitkä on sun mielestä ne konkreettisesti ne tärkeät asiat, mihin uuden johdon pitää keskittyä siellä tulevina kvartaaleina? Strategian implementointi on tietysti se tärkein. Ja strategisia kulmakiviä oli silloin 2 vuotta sitten, kun se julkaistiin, niin suhteellisen kannattavuuden paraneminen. Mistä se tulee? Se tulee uusien lisäarvopalveluiden, korkeampikatteisten tuotteiden, niiden kehittämisestä, henkilökuntaan panostamisesta. Ja sitten jos katsotaan tällä hetkellä, niin länsi on pystynyt hyvin. Meidän länsimarkkina parantaa suhteellista kannattavuutta, mutta sitten idässä on oltu enemmän volyymipuolella. Ja kyllä tämä on ihan perustekemistä varmaan, johon tämä Mikko Pasanen lähtee liikkeelle. Ei odotettavissa mitään alaskirjauksia, pöydän putsaamista. Tämä on ollut semmoista hienosäätöä, mitä on tehty ennen kuin hän on päässyt aloittamaan. Miten sitten ESL:ssä? Toi tulos parani vertailukaudesta, joo, mutta samaan aikaan kun mietitään, että teillä on vertailukauteen suhteessa, niin teillä on tämä yrityskauppa A to B ja C on koko kvartaalin mukana, vuosi sitten oli yhden kvartaalin, ja teillä on LNG-alukset, teillä on nyt niinku täydellä höyryllä mukana siellä, ja samaan aikaan teidän Supramaxilla oli ihan hyvä kolmas kvartaali kuitenkin, joo. Niin se ainakin analyytikon silmiin se liikevoiton parannus jäi pikkusen ehkä vaisuksi. Mikä siellä vastapuolella vetää sitten alaspäin sitä? Joo, että viime vuonna, kun LNG-alukset, niin nehän siirrettiin koillisväylää tänne meidän markkina-alueelle ja silloin ei vielä ollut ilmennyt nämä tekniset ongelmat näissä meidän nostureissa, niin nehän teki ihan hyvän tuloksen siinä siirrossaan silloin tänne tuloon. A2BHC ennätti olla vain 1 kuukauden, nyt 3 kuukautta. A2BHC tekee juuri sellaista tulosta, kun me silloin kerrottiin, että lähtökohtaisesti haltuun otettu yhtiö tekee sillä hetkellä, kun me otettiin, että nyt päästään kehitys- ja synergiavaiheeseen. No sitten jos katsotaan kokonaismarkkinaa, niin ei se ole ihan niin vahva kuin viime vuonna. Supramarkkina oli nyt parempi meille, kun me oltiin tuolla arktisella alueella, mutta ei ehkä välttämättä ihan niin hyvä. Että meillä oli viime vuonna tämmöisiä myöhästymiskorvauksia muun muassa, mitä oltiin kirjattu sitten tuohon toiseen ja kolmanteen kvartaaliin vuonna 2018, kun laivat oli myöhässä telakalta, niin jos katsotaan, mä itse tunnen nämä luvut niin hyvin, että vertailukelpoisena meillä oli aika selkeä eteenpäin meneminen suhteellisessa kannattavuudessa, jos katsotaan tätä nykyistä rakennetta ja kalustoa ja laivoja, jotka meillä on, ja se antaa hyvän pohjan tähän neljänteen kvartaaliin ja sitten ensi vuoteen kehittää jatkossa toimintaa.
Te ESL, toimitusjohtajan katsauksessa itse asiassa mainitsit, että te ESL on nyt kypsä siirtymään seuraavaan strategiseen kehitysvaiheeseen. Tässä on karkeasti näin se sanamuoto. Väläytelläänkö tässä niin kuin yritys tätä rakennejärjestelykorttia vai mitä tästä sijoittajan pitäisi ajatella? No ehkä tässä vaiheessa voisin sanoa sillä tavalla, että me ollaan opittu ensinnäkin A2B, siis paljon asiakkaiden käyttäytymistä, miten eri asiakastavaravirrat täällä kulkee pienemmässä laivaluokassa kuin mihin ESL on perinteisesti tottunut. Se on ollut meille iso asia. Siellä varmaan on jotain sellaista, mitä voidaan miettiä ja jossain vaiheessa kertoa. Toinen on se, että kun me teetettiin nämä LNG-alukset, vaikka mä oon kertonut niihin kohdistuneista ongelmista nosturipuolella, niin me ollaan oltu äärimmäisen tyytyväisiä energiatehokkuuteen, ympäristötehokkuuteen, myös siihen kannattavuuteen, jota nämä alukset kykenevät nyt tekemään, kun me nähdään lopullisesti, että mitä nämä alukset on, niin me on opittu sekä tätä uutta teknologiaa ja ympäristötehokkuutta ja pienempää laivaluokkaa, niin se luo erinomaisen hyvän mahdollisuuden. Meillä on vahvin varustamo täällä Itämerellä ja kannattava, erittäin kannattava varustamo, joka tuo erittäin hyvää kassavirtaa, niin kuin tuossa meidän luvuissa nähtiin. Niin siitä varmaan sitten, kun Capital Markets Day, niin voidaan vähän avata lisää. Kassavirta oli erittäin vahva. Oli. Kolmannen kvartaalin jopa poikkeuksellisen vahva. Tässä on ilmeisesti telkotaustalla. Itse asiassa ESL. Eli ESL on noussut uuteen kokoluokkaan nyt kassavirrassaan, investointien, yrityskaupan. Eli mehän raportoidaan liikevoittotaso ja käyttökatetaso. Liikevoitto ja käyttökatteen välinen osa on käytännössä niin kuin kassavirtaa, jos katsotaan tällaista. Niin, kun tästä eteenpäin voi laskea, että Aspo on noussut uuteen kokoluokkaan kassavirrassa liiketoiminnoista. Telkokin teki ihan hyvän tuloksen, sitä ei ollenkaan sovi sanoa. Mutta on hyvin tärkeää Aspolle, koska on aina sanottu, että me voidaan olla myös velkaisempi, koska meillä on erittäin vahva velanhoitokyky, monialayhtiönä vähempi riskinen, niin nyt tämä kolmio tässä niin toimii erinomaisen mukavasti ja tämä luo hyvää pohjaa meille tulevaisuuteen. Kiitos. Kiitos.